Joulukuun kolmas luukku. Torstai on toivoa täynnä, sanotaan, mutta mitä on toivo? Toivo on tunne. Tunne siitä, että osaa, pystyy ja pärjää. Toivo antaa voimaa ja uskoa, mutta se on silti realistista, mutta näkee mahdollisuudet. Voit olla epävarma ja surullinen ja silti nähdä toivoa. Toivo siis ei ole tyhjiä odotuksia, vaan tunne, että asioilla on mahdollisuus muuttua. Tässä hetkessä, näissä tilanteissa, mikä antaa sinulle toivoa? Seuraavaksi jouluinen runo Tonttu Toivosta. Tonttu Toivo sanoi voi voi, ei ole lunta eikä tämä ole unta. Millä poron perille saa pukin lahjoja jakamaan? Tuumi hetken, Tonttu Toivo, istui alas, nukkui yön yli, nätisti rauhoitti itseä puheella. Juuri kun ilman ajatuksia metsässä käveli, hän idean keksi. Tonttu Toivo ei ollut enää voi voi, vaan kiitti itseä ideasta, onnelliseksi pukki saa monta lasta. Ihanaa, toivorikasta joulukuun kolmatta päivää.